Moi! Mä oon halunnut jo kauan tehdä tämän videon, koska vuosi sitten kun korona alkoi ja kaikki alkoi tehdä etätöitä, YouTube oli yhtäkkiä pullollaan videoita siitä, miten tehdä töitä kotoa. Mäkin katoin niitä aika monta, vaikka oikeastaan mä todella nautin kotona työskentelemisestä. Mä kuitenkin halusin tietää, miten mä voisin ylipäätään olla paljon tehokkaampi mun työssä, koska mulla alkoi olla tosi paljon hommia, eikä mun työaika tuntunut riittävän kaikkeen. Aika nopeasti mä huomasin, että kaikissa videoissa toistui samat asiat. Teet töitä työpöydän eikä keittiön pöydän ääressä, äläkä missään nimessä makuuhuoneessa. Laita puhelimesta ilmoitukset pois päältä, aseta itsellesi tarkat työajat ja sit viimeisenä mun mielestä kaikkein hauskin vinkki, älä tee töitä pyjamassa. Kertokaa mulle, millä tavalla se, mitä sulla on päällä, niin kauan kun sulla ei ole liian kylmä tai kuuma, vaikuttaa sun aivokapasiteettiin ja keskittymiskykyyn. Jos sä odotat multa jotain maagista ratkaisua siihen, miten susta voi tulla super mega tehokas etätöiden tekijä, tää video ei ole sulle. Mulla ei ole mitään pukeudu punaiseen, kun teet luovaa työtä, ja siniseen, kun oot palaverissa, vinkkiä, vaan mä haluan puhua sun ajatusmaailmasta, siitä, mistä kaikki sun teot ja käytös on lähtöisin. Yksi huomautus tähän väliin. Nämä mun ajatukset pätee toimistotyöhön, jota siis tehdään tietokoneella, ja mä oletan tässä, että sulla on yhtä rauhallinen tai rauhaton työympäristö kuin toimistossa, eli että sulla saattaa olla puoliso kotona, mutta ei lapsia. Mä en voi edes kuvitella, millaista on tehdä etätöitä, jos sulla on pieniä lapsia kotona. Ja mä todellakin nostan hattua kaikille, jotka on joutunut viime vuoden aikana sitä tekemään. Jotkut tosin tuntuu ajattelevan, että sulla voi olla lapset kotona, jos sä teet etätöitä, ja mä lievästi sanottuna ihmettelen tätä. Luuleeko nämä vanhemmat, että lastentarhan opettajat vaan istuu koneella ja antaa lasten leikkiä keskenään niin kuin huvittaa? On tietenkin helppo laittaa lapselle iPad käteen ja antaa sen pelata 8 tuntia putkeen, mutta kehittääkö tämä lapsen koordinaatio- ja sosiaalisia kykyjä? Siitä voi olla montaa mieltä. Okei, tämä on aihe erikseen, enkä mä voi tästä kauheasti edes puhua, koska mulla ei ole omia lapsia, vaikka mä oon kyllä ollut töissä lastenhoitajana. Palataan siis takas etätöihin. Mikä on niin erilaista sun olosuhteissa, että sä et pysty tekemään samaa hommaa kotona, minkä sä saat nopeasti tehtyä työpaikalla? Oletetaan, että sulla on tietokone ja nettiyhteys niin kuin sun työpaikalla, pöytä, mikä tahansa pöytä ja hyvä tuoli. Mä luulen ja toivon, että kaikilla on tähän mennessä melko hyvät olosuhteet kotona työskentelemiseen, eli fyysisesti susta tuntuu ihan samalta kuin toimistolla. Mä aloin siis miettiä, että mitkä asiat vaikuttaa mun työn tekemiseen. Mitä mä konkreettisesti käytän mun työssä, mitä ilman mä en voisi tehdä mun työtä. No, mä tietenkin tarvin mun käsiä kirjoittamiseen ja suuta puhumiseen, mutta ne on oikeastaan vaan välittäjänä, koska mun työ oikeasti 100% tapahtuu täällä, mun aivoissa. Kun mä tajusin tämän, mä ymmärsin, että sillä ei ole mitään väliä, istunko mä täsmälleen samassa asennossa mun työpöydän ääressä, mun työhuoneessa vai kotona. Mulla on myös kotona täsmälleen sama kapasiteetti tehdä mun työ. Kaikki on kiinni siitä, miten mä suhtaudun siihen. Ja ongelmana on vaan se, että me annetaan meidän aivojen keksiä tekosyitä, jotta meidän ei tarvis olla tehokkaita. Monet sanoo, että kotona on niin vaikea keskittyä, koska on niin monta muuta asiaa, mitä sä voit tehdä, kuten katsoa Netflixiä, siivota, syödä ynnä muuta. No, miksi sä sit et tee näitä asioita, kun sä oot työpaikalla? Varsinkin jos sulla on oma työhuone, sä voisit ihan hyvin katsoa jonkun leffan iltapäivällä, mutta sä et tee sitä. Toivottavasti. Koska sä ajattelet, että työpaikka on töitä varten, sun ei edes tee mieli katsoa leffaa työpäivän aikana. Ainakaan joka päivä. Toinen syy on se, että sä pelkäät jääväs kiinni, että joku sun työkavereista tai pomo saa sut kiinni itse teosta. Jos tää on ainoa syy, miksi sä et katso leffoja päivät pitkät työpaikalla, niin kannattaa miettiä, onko tää oikea työpaikka sulle.
Tai hommata työpaikka ravintola-alalta korona-aikana ja istua kotona tukien varassa 1,5 vuotta. Mä luulen, että nämä ihmiset mielellään tekis töitä kotonakin. Totuus on se, että sä kyllä prokrastinoit myös sun työpaikalla, mutta tää vaan tapahtuu todella ovelalla tavalla. Sä käyt usein hakemassa kahvia tai täyttämässä vesipullon ja matkan varrella vaihdat pari sanaa teidän vastaanottovirkailijan kanssa. Sit sä tarvit jotain sun työkaverilta ja jäät juttelemaan teidän viikonloppusuunnitelmista ja lopuksi sun puoliso tekstaa sulle WhatsAppissa ja sä vastailet sille muutaman minuutin välein 0,5 tunnin ajan. Tää kaikki on myös prokrastinaatiota, mutta sä et huomaa sitä, koska tää tapahtuu työpaikalla. Sä ehkä ajattelet, että sulle maksetaan siitä, että sä tulet töihin joka päivä, mutta oikeesti sulle maksetaan siitä, että sä teet sun työt. Olit sä kotona tai työpaikalla. Ja mä en todellakaan meinaa, että meidän pitäisi tehdä töitä 8 tuntia putkeen ilman taukoja tai että meidän ei pitäisi jutella työkavereiden kanssa. Mä haluan vaan tuoda esiin sen, että sun työympäristö ei saa sua lusmuilemaan, vaan sun omat ajatukset. Koska töiden tekeminen on raskasta, meidän aivot oikein haluaa keksiä keinoja, joilla me voidaan oikeuttaa meidän prokrastinaatio. Ja koska me voidaan tietoisesti muuttaa meidän ajatuksia ja suhtautumista eri tilanteisiin, paras keino tehdä tehokkaasti töitä missä tahansa ei ole pukeutua kravattiin ja puvun takkiin, vaan saada itses uskomaan siihen, että sä pystyt työskentelemään tehokkaasti riippumatta siitä, missä sä oot. Tämä video alkaa olla jo niin pitkä, että mä teen 2. osan siitä, miten sä voit muuttaa tätä sun suhtautumista, ja mä puhun vähän myös motivaatiosta. Jos teillä on kysyttävää tai ajatuksia aiheesta, tai ootte eri mieltä, kirjoittakaa kommentteihin suomeksi tietenkin, jos pystytte, ja mä vastaan niihin seuraavassa videossa. Moikka!